Ajattele sitä sun korttia. Pystytkö kuvittelemaan, että se... Oliko se Hertta Vitoinen, mitä mä sulle näytin, että se alkaisi niinku muuttumaan siksi kortiksi, mikä sulla oikeesti oli? Joo. Mielessäsi. Okei. Pystytkö sä ehkä kuvittelemaan teoria? Että se kortti, minkä mä ikinä nähnyt, mut teot on ollut siellä. se alkaisi silleen muuttumaan. Joo, jos meidän koira on syönyt mun rappuset ja kaikki niin. Nimenomaan. Sama. Okei, se oli vähän iso. Käännä ympäri. Wow. Joo. Sulla on hyvä mielikuvitus. Hyvä. Käännä se ympäri. Mitä? Tää.